Nyman maalin eteen. Ja nyt sahataan kyllä sitten jo todella vaarallisen näköisesti. Palve levittää. Ja Jani Nymanin pyssy, se on viritetty 2-0. Joten siinä oli osoitus, miten vaarallinen tämä Ilveksen ylivoima on. Palve pistää kovan levityksen. Ja 24 maalia kasassa Jani Nyman laulattaa 2-0. Oli kyllä, niin siinä oli jo vaaran momenttia olemassa. Nyt tulee pitkä levitys läpi tässä toisella yrityksellä. Ja siellä on sitten taikavarpu Simalta. Taula Palveen pistepörssin voittokamppailussa voi olla selvät sävelet. Ja siinä tullaan ainakin turkulaisen kanssa tasoihin. Kun Jani Nyman sivaltaa illan toisen maalin kyllä jälleen tuosta pitkästä maukkaasta tarjoilusta. Ja Nymanille 25 häkkiä kasaan numerot 5-1, joten siinä ei paljoa nokka tuhissut. Se oli 9 sekuntia aloituksesta ja Jani Nyman sivaltaa numerot 5-1. Illan toinen maali ja 6. ylivoimalla tällä kaudella. Palve ottaa siis sen aloitusvoiton ja sen jälkeen Emeli Suomi. Meidän ylivoimaa vali torjuu Palven yrityksen. Emeli Suomi menee Jani Nymanille. Nyman laittaa ja sinne menee. Ja se on sitten hatullinen täynnä Jani Nymanin osalta. Sinne se pölätää. 6-1 kahden miehen ylivoimalla Jani Nyman täräyttää tähän runkosarjan päätöskierrokselle hattutempun. Joo, kyllä sitten arvoton on näissä, kun päästään menemään, kun Ilves päästelee tuota kahden miehen ylivoimaa. Niin